Me ollaan nyt Jalasjärven juustoportilla ja tää on meidän ensimmäinen tienvarsikahvila. Itse asiassa koko juustoportin toiminta on lähtenyt tästä kiinteistöstä. Ja tällä hetkellä me ollaan meidän niin sanotussa juustosydämessä, eli meidän myymälässä, jossa jokainen ihminen voi sitten maistella meidän kestojuustoja ja jukurtteja. No me toivotaan, että jos me pystyttäisiin niinku antamaan kotiin viemiseksi täältä semmosia ruokamuistoja tai makukombinaatioita, mitä ennen ei ole maistanut, että kyllä me toivotaan, että ruokaa arvostavat ihmiset meillä pysähtyy ja heille me yritetään antaa sitten matkaevästä jatkaa matkaa tästä eteenpäin. Maun salainen ainesosa, niin totta kai se on läheltä tuleva maito, korkealaatuinen hyvä maito, että siitä raaka-aineesta on hyvä lähteä tekemään. Sen jälkeen se on oikeastaan niin kuin kiinni intohimoisista ihmisistä, joita meillä on talo täynnä. Se on oikeastaan niin kuin juustoportin tarina tai maun salaisuus on oikeastaan ihmisten tarina. Eli ne ihmiset siellä taustalla tekee jokaisen tuotteen